Jees. Ei muuta kuin aurinkoista päivää kaikille ja terveisiä täältä Itä-Suomen helteestä ja kesästä. Ja tänään on taas tullut kilometrejä lähemmäs 100 melkein. Ei nyt ihan, mutta melkein. Ja eilen tuli myös. Ja huomenna on sitten tuolla Ilomantsissa, eli lauantaina, niin Pohjois-Karjalan radioamatöörien kesäleiri nyt viikonloppuna. Siis ilmeisesti myös tänäänkin. Ja siellä on perinne saunaa ja muuta, että jos amatöörejä, harrastajia, näin poispäin. Kuulosalla minä nyt en oo amatööri virallisesti siltä taholta, mutta minä meinaan varmaan sinne mennä. Varmaan näytän aika pöljältä taas, joten hiusten leikkuu koittaa kohta. Painotan sitä. Mistäköhän minä saisin kuvaustelineen? Nimittäin, minä kävin hakemassa paketin, joka on tullut Lapista. Lapista tullut paketti. Käytetään nyt näitä hyviä autorenkaita. Joku on tänne tuonut hyvät renkaat, niin käytetään tämmöstä hyödyksi, kun on tätä tarviketta. Kilometrit on tullut mopoon mukavasti tässä. Mulla on ensimmäinen tonni, 1100-1200 kilsaa on nyt ajellut ja retro toimii hyvin. Semmosta tuossa ihmetteli oikeastaan, että kun mä tän silloin hommasin ja ostin, niin mä silloin vaihoin oilit ja eilen katoin tikkua, niin se oli aivan kuiva. Tai siis ei sinällään silleen kuiva, mutta silleen, että siellä ei ollut yhtään niinku pykälää öljyä. Ja se oli aika outoa, että syöks tää muka tonnin välein pitää lisätä tai alle öljyä. No, miehän laitoin niin paljon kuin meni. Ehkä vähän yli täyteen, mutta pääasiat nyt kuivana ajalla, herran Jumala. No, täytyy varautua tohon. Hyvä, että tietää tämän asian, koska pohjoisen reissulla sitten, täällähän autot kohtaavat. Pohjoisen reissulla sitten tarvitaan oilia ja himottelis kovasti lähtee reissuun. Mie on yhden pestin ottanut itselleni ja mie joudun hoitaa sitä pari viikkoa tässä, niin en pääse, mutta haluan matkailemaan jo. No, katsotaan nyt tää paketti. Eli tässä on Kittilän läheltä Kaukosista on tullut paketti ja tää on semmosen ihmisen lähettämä paketti. Minä tiedän kenen tämä kyllä on ja miemään sitten heidän luokseen heidän mökille meen kesällä sitten Lapin reissulla majailemaan ja retkeilen sitten sillä alueella ja pidän sitä niinku, jos vaan heille sopii, niin vähän aikaa tukikohtana. Ja no, kiitoksia suuresti, tämähän on hienoa. Tää tuli Liperiin asti. Mä joudun käymään 30 kilsaa ajaa tämän takia, mutta yleensä jos joku laittaa pakettia, niin tosiaan Viinijärvi on se juttu. Minulla ei ole mitään nyt tässä, että sitten yksi sellainen juttu, mikä on tosi tärkeä, niin aurinkolasit on hommattava. Ei tuu mitään tästä muuten, kun tuolla ajelee niin paljon, niin sitten itikat kaikki lentää naamaa, niin se on sellainen yksi juttu, minkä minä tuun hommaamaan kyllä pohjoisen reissulla. Makso mitä makso. Mutta ja silmälasit, lasit sitten pimeällä. Nämä on ainakin hyvin pakattu. Oi, katsotaanhan tosta. Tällä laadukkaalla aploin aukasimella. Tällä aukee niin paketit kuin ovetkin. Ei vitsi kun on. Vähän niinku sä mainos, että kunnon vehkeellä hommat luistaa, niin huonoilla vehkeellä hommat ei luista. Täältä löytyi tällainen. Pehmusteita aika paljon. Täällä on kirje. Kaukonen 5.6. Hei, tässä nää videointijohtokaapeli, niin videot, niin, eli VHS:t. Johtokaapeli puuttuu, vaimo kutoi sulle sukat. Tervetuloa Lappiin. Kiitoksia teille molemmille videointikaapeli, kun VHS:t, joo. Kun niistä VHS:istä oli yhdessä videossa puhetta, niin no, nyt mulla on toiset ehjät VHS:t sitten. Hei, kiitoksia suuresti. Tää on ihan mahtavaa. Mahtavaa. Tää on ihan kuule täällä. Täällä on ohjeet ja kaikki. Ai et.
Tällainen Videotager. Manuaalit. Tässä on älkeen aika uuden oloset uuden oloinen soiti. Kiitoksia. Nyt on ne VHS:t sitten ja täällä on sitten sukat. Villasukat. Kyllä on hienot. Mahtuu hyvin jalkaan ja pitkä varsi, niin se pitää olla. Mulla on tälläkin hetkellä villasukat jalassa. Ne alkaa olla vähän nuuhistuneet ja ne venyy aina ajan mittaan, vaikkei niitä pesiskään. Niin nyt on sitten reissuun kunnon sukat. Käsin tehdyt. Aivan mahtavaa. Kiitoksia suuresti. Kiitoksia suuresti. Täällä on joku jutska vielä. Kaukosäädin. Joo. Nyt pääsee sukat jalassa katselemaan VHS ja sitten Ihan mahtavaa. Mahtavaa. Täällä on pahvia sitten täällä. Ihan mahtavaa. Kiitoksia. Tosiaan Lapin reissu alkaa juhannuksen jälkeen 2 viikkoa ja mielellään lähtisin vaikka ensi viikolla, jos vaan voisin, mutta pari asiaa pidättelee, ei pääse irtautumaan, pakko hoitaa alta pois. Ei nyt mitään sen kauhean niin kuin tärkeitä, mutta semmosia, että jos niitä ei hoida, niin sitten saattaa tulla jotain ongelmia jollekin toiselle. Eli lähinnä toisen asioiden hoitoon. Hyvä. Näillä pääsee pitkälle. Minä kiitän ja kumarran ja tosiaan reissu alkaa sitten tossa Jussin jälkeen alkuviikosta kelin mukaan. Moni on kysellyt, mikä päivä ja mikä kelloaika ja tosi paljon on tullut sähköpostia, että ihmiset matkailee ja haluavat nähdä ja muuta. Ja se on se yksi retkelle valmistautuminen 3 video. Niin sieltä voi katsella sen, täällä on muuta itikoita, alkaa olla, niin sieltä voi katsella sen suunnitelman, että mistä minä ajelen. Ja minulla on ensimmäinen välileiripaikka tiedossa eräällä mastolla ja toinen onkin sitten Raajärvellä. Mutta niistä tulee puhetta vielä tuonnempana. Hyvä homma. Se on, kuulkaas, tämä paketti matkanut ympäri Suomea ja tosiaan villasukat olisi mennyt muutakin, mutta toi VHS on vähän ollut vaikea kuljettaa pohjoisen reissulla, kun ei yhtään ylimääräistä mahdu kyllä mopoon, että se on niin duupattu täyteen. Ja äsken kävin renkaat katsomassa, eturenkaassa oli yllättynyt vähän ilmaa, mutta laitoin sinne vähän päälle 2 kiloa, että 2,5 melkein saisi olla, mutta kunhan reissuun lähe, niin täytyy vielä sitten tsekkailla paineet ja näin. Varsinkin takarenkaasta, sehän se on aina se vaarallisin paikka. Jees. Näillä lähdetään sitten. Ja hyvää viikonloppua kaikille. Tulkaa käymään, jos kiinnostaa, harrastelijat siellä Pohjois-Karjalan radioamatöörileirillä Ilomantsissa viikonloppuna. Itse varmaan mopolla hurautan sinne ja sieltä tulee sitten dokumenttia. Ja se on metsin vanha ala-aste itse asiassa, kyläkoulu, niin täytyy mielenkiintoista muistella vanhoja aikoja, että miten ne oppitunnit siellä menikään ja näin poispäin, niin palataan taas astialle. Mutta suuret kiitokset villasukista ja VHS:stä.